Good morning, everybody, ladies and playboys, boys and girls. It's the 25 days in the door, Thursday morning in the Thursday morning in the cafe time. It's the 25 days. Yeah. No niin, se olisi sitten 25. päivä. Hyvää huomenta, torstai, 25. päivä. Torstai. Joo. Ja oikein hyvää torstaita kaikille ja oikein hyvää nimppari nimipäivä sankareille ja ihan niin kuin ihan ja oikein mukavaa synttärisankareille kaikille. Kaikille, kenellä on synttärit tänään, niin oikein mukavaa synttäreitä toivottaa Niilo 22 täältä kaikille. Kaikille synttärisankareille erityisesti toivottaa oikein mukavaa synttäripäivää kaikille synttärisankareille. Ja nimipäivän onnittelut sitten nimpparin viettäjille, mutta muuten tämmöistä toivotan tästä, että se on torstai. Torstai, 25. päivä ja Katja, Kaija ja Kaisalle nimpparit onnittelut sitten, että joo, 25. päivä ja siinä on enää 1, 2, 3, 4, 5 päivää, 5 päivää, niin päästään sitten luukuttamaan joulumusiikkia ja joulua päästään kohta luukuttaan, luukuttaan joulua, että kohta pääsee laittaa joulukuusen jo esille, että joulukuusi olisi jo esillä sitten kohta on joulukuusi esillä ja joululaulut raikaa oikein radiosta. Kohta raikaa joululaulut, mutta ei tiettyjä joululauluja raikaa. Ei mitään talvisia joulubiisejä sitten, ne pitää olla toisenlaisia. Turha laulaa talvisesta joululaulusta, kun katsoo ulos, niin pettyy niin perkeleesti. Sanon, näin se vaan menee. Että sä laulat kunnolla joululaulusta, että sitä lunta on nietoksittain ja on semmoinen joulunen fiilis, kun lunta on mukavasti. Ja on semmoinen valkoinen meininki ja tulee semmoinen joulun tunnelma, kun lunta on mukavasti. Laulussa lauletaan, että on lunta nietoksittain ja on mukava. Semmoinen niin kuin joulunen fiilis tulee siitä biisistä, kun laulaa, että sitä lunta on oikeesti. Sitten kun sä katsot ulos, niin on pimeetä, niin saatana pimeetä ja ja sitten asfaltti paistaa silmiin niin saatanasti sieltä. Se pitäisi niin kuin muuntaa sillä, että on joulubiisi, mutta sitten siinä lauletaan sillä, että minkälainen on ulkosää. Ei sitä voi että sä voi mennä sanomaan, että juu, että tässä biisissä lauletaan lumesta, mutta sitten kun sä meet ja se saa sen ja ihminen kun kuuntelee sitä kappaletta ja se kun se mukaan, jos ihminen menee siihen kappaleeseen mukaan, niin se näkee, se tulee sellainen fiilis, että lunta on nietoksittain. Mutta kun sä katsot ulos, niin eihän sitä ole nietoksittain, ei edes asfaltilla ole yhtään. Onko edes hiekallakaan mitään, onko nurmikollakaan, edes pikkusen on maa lumessa, mutta sitten ei tule semmoista. Sitten se tulee sellainen pettymyksen fiilis, tulee ensiksi lauletaan niin saatanasti, että on lunta, joo, sitä on nietoksittain ja on mukava, kun vedetään potkukelkalla. Ja sitten kun sä katsot ulos, niin no voi, sanonko, en sano yhtään mitään. Mutta näin se semmoinen fiilis vaan tulee. Se vaan tulee semmoinen, että sen biisin tarkoitus ei toimi. Kun ensiksi on semmoinen kauhean mukava fiilis. Ja sitten kun sä katsot ulos, niin ei tule semmoista fiilistä sieltä. Näin. Kun se lauletaan, kun jouluna pitää olla lunta, että joulupukki pääsee tuleen. Mutta sitten pitäisi laulaa sitten, että jos jouluna ei ole lunta, niin millä joulupukki tulee? Tuleeko se kävellen, lentokoneella, autoileeko pukki, millä se tulee? Näin. Se pitäisi niin kun, ne kaikki todelliset pitäisi tehdä kappaleet ja ottaa huomioon ulkoilusää, mikälainen se on. Jos siellä on hiekat paistaa, on pimeetä, niin sitten siinä kappaleessa lauletaan just siitä, että on pimeetä ja ei ole lunta ja tietyt kellot soi ja kaikki tämmöiset, niin pitäis olla vähän näin. Mut ei siitä sen enempää. Ei sitä tullut ajatelleeksi silloin, kun oli sinne pikku nassikka.
kun kuuntelin niitä joulukappaleita, ja sitten kun katsoin ulos, niin siellähän oli lunta. Oli oikein nietoksittain, kun kuulin sen biisin. Silloin kun mä muistan, kun mä kuuntelin joulukappaletta, missä laulettiin, että on hanget nietoksittain, sitä ulos katsoin, niin sitä lunta oli. Eikä sillä että joo, että katsoo ulos ikkunasta ja eihän siellä hyvättäis on pakkasta. Näin se vaan menee, mutta ei siitä nyt sen enempää. Näin, ei se kaikille tää homma ole samalla lailla, mutta meikäläisillä se on. On sitten vähän erilainen sitten, jos noi kappaleet ärsyttää, niin ne vaan ärsyttää ja sille ei vaan nyt kertakaikkiaan voi mitään. Jos ne ärsyttää, niin ne ärsyttää, jos niissä laudataan lumesta, kun ei pitäisi laulaa sillä, että saa väärän käsityksen kappale siitä. Mutta ei siitä asiasta nyt sen enempää, tuli vähän se nyt sanottua. 16.4 sisällä. 2.3 asetta lämmintä, just. No justiinsa. Ja minkälainen on ulkoiluilma? Tai minkälainen on ilma ulkona? On siellä vähän lunta, on siellä pikkusen lunta tuossa maassa. Mutta niin pikkusen vähän on lunta, että siitä lumesta ei ole iloa kellekään. Siitä on niin vähän sitä lunta, että lumesta ei ole iloa kellekään. Näin se vaan nyt menee. Näin se vaan nyt näpyttimet menee sitten ja katsotaan sitten tälle päivälle sitten tätä päivää sitten. Pitäis varmaan käydä, jos sitä, pitäisikö sitä, täytyy ainakin varmaan kaupassa käydä tänään varmaankin. Katsotaan sitten, että missä kaupassa sitä kävis. Että näin. Tai käykö ollenkaan missään. Näin. Että sellaista. Tossa oli ihan jees tarjous olisi nytte tosta. Eiku onks tää ei, kun tää on toi. Mä katon tästä yhden jutun. Pitää katsoa tosta yksi juttu. Otetaan se tonne näin. Otetaan se tänne ja otetaan se tonne noin. Oli taas mainos noin. Sitten katsotaan, eikö se on, tossa on key power, miten se on noin hintava, hetkinen hei, hetki, mikäs tämä on sitten, katsotaas, ei kun tää on, onks tää ykkönen, tää ei oo kakkonen. Se ei ole kakkonen, sen takia se on niin halpa. Joo, mutta tota. Hei kun mikäs tämä. No, on todellakin hintaa nyt jonkun verran. Kyllä. Joo. Tässä just vähän katselin, että on tuolla kyllä nyt hintaa nyt jonkun verran. Mä en ihan kaikkia tarvitsis. Ai niin mun pitää katsoa täältä, onks täällä missä täällä on. Kamerat. Tossa on kamerat. Action. Eiks täällä ole missään tarvikkeet? Tossa on kamerat, tarvikkeet. Tossa on action kamera tarvikkeet. Milles tää on? Nyt on minkälainen hinta iku. Millä tää on? Hetkinen. Ei kun tää on kasille, kun toi on. Mulla on se jo. Ei. Toi olisi vaan ton verran mitäs toi on. Toi olisi tommonen, joo. 40, no. Okei. No, täytyy miettiä. Mä mietin tässä vielä yhden juttua.
kun minä olen nyt piilottanut meikäläisen, mä en ole ostanut sitä GoProlle sitä niin kuin GoProlle sitä pääpantaa, sitä päähihnapantaa. En ole ostanut, enkä ole ostanut mitään muutakaan GoProlle, niin katsotaan, jos mulla olisi varaa. Olisi kyllä varaa hommata semmoinen, mutta kun mä tarttisin semmoisen tietynlaisen systeemin. No tossa on jo, no se olisi 40 tommonen. Niin kuin tämä tulisi tähän pääpantaan, semmoinen pääpantasysteemi, millä voisi kuvata videoita paremmin. Tällä sitten voisi kuvata videoitakin. Jotakin tietynlaisia videoita pystyisi kuvaamaan. Mutta kun mulla ei sellaista, mulla on se jossakin se mun pääpanta, mutta se pääpanta on jossakin. Mutta mulla ei ole tuollaista toisenlaista, niin se olisi vaan 40. No ei se paha hinta ole. Sitten olisi toisenlainen systeemi. No toi on vielä satasessa. Toi on satasen vielä maksaa tämä hinta. Hinta on satasen. Tää on satasen tämä. Tällainen audio mikkisysteemi tämä. GoPro Hero 8 tämä on niinku satasen. Mutta joo. Mut ei mulla sitten oikeastaan mitään sen kummempaa, niin katsellaan tästä sitten miten tää aamu tästä menee ja sellaista, mutta ei muuta kuin tsemppiä sitten kaikille vaan. Joo, mä kattelen tosta. En mä ostele mitään, en ole vielä ostelemassa mitään, mutta katselemassa oon. Katsellaan. Näin, tässä vain vähän katsellaan, että olisiko täällä mitään mä tarttisin kolmijalan. Kolmijalka tarvittas. Sellaisen tarttisin. Joo. Kyllä. Ei mulla mitään sen kummempaa, niin katsellaan ja näkyillään tässä sitten, että miten tää homma tästä menee, mutta ei mulla sen kummempaa, niin katsellaan sitten tätä hommaa tässä sitten eteenpäin. Joo, mä vähän tässä vähän katselin muuten vaan katselin noita tarjouksia ja muita noita systeemejä, että mitä maksaa mikäkin. Halusin vaan hintoja halusin katsella sitten, kun tossa mä kattelin verkkokauppa.comin lehteä. Ja mä pisti silmään tämmönen hinta täällä. Satasen maksaisi tommonen älykello. Huawei GT2 on nyt satasen hinta olisi nyt. Ihan jees hinta. Sitä se vaan oli, mutta en jos joku luulee nyt, että minulla on ostohousut jalassa, niin ei ole. Ei ole ostohousut nyt jalassa, että olisi vedetty jalassa ostohousut jalkaan ja tehty ostos nyt. Vaan katselin hintaa, kun nyt tulee tämä Black Friday. Se on nyt käsilläni, niin se mua vaan kiinnostaa, että mikä tää Black Friday juttu nyt sitten on. Mut sellaista. Mut ei mulla sen kummempaa, niin katsellaan taas tästä, että miten tää homma tästä menee ja näkyillään ja katsellaan. Niin ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Oikein mukavaa tulevaa. Oikein mukavaa tätä torstata kaikille. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt on kahvit juotu, hampaat on pesty, parta on ajettu, pesulla on käyty ja sitten on kahvin aika. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Oikein mukavaa aamua kaikille. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Joo. Kuunnelkaa musiikkia sun muuta ja toivottavasti joulukuuksi saadaan lunta nietoksittain. Tai ei lunta nyt ihan nietoksittain, mutta saatais ees lunta niin, että sitä olisi lunta sillä, että puissa olisi lunta ja olisi lunta, niin voisi ottaa semmoisia joulusia talvikuvia voisi ottaa. Niin se olisi ihan mukava, jos saisi semmoisia joulusia talvikuvia otettua näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.
jälkeen.